Koivo ryynänne aakasi se palusta, aiko lantala nurkko tuas vesittee. Eikä taatusti olluna aiko musta pikku topia kellekä esittee. Silloin lantalan takko pahanki suli, alla lentävän laatasen tapasen. Sieltä vihreitä miehiä ulos tuli, ihme kasteli toivolta lapasen. Hyppee päivä sano vihreä mies, jonka nuoma on ovon soikia. Onko Juhan Afgan teille tuttu mies? Se on kuulemma Savon poikia. Topi tiiusti, oottako ettämältä, onko pitkän niin matkailu maistuna? Jospa kysäisen pirtistä emännältä, liekkö kukko jo kypsäksi paistuna? Päätään puistain vihreät vieraat huoko, sekö stuimaksi panno jo topia? Kukko tiellä on oikeeta miesten ruokko, miksei uhoillekin vois se sopia? Hyppeen päivä sano vihreä mies, mistä Jussi sen löytteen koetasin. Nyt myö joukolla Juhan af, kuka ties, Savo uhvoksiin, aate loetasin. Vierat kahteli hosuje etumusta, topi äämänä ooto ja mulukoili. Niin kuin ehtien johon, niin vastausta topi ympäri kaikki ne ulukoili. Sano yksi nyt se levisi pulman luotu, ennen tarvihe turhaa ei kysästä. Miksi yhteyttä Juhan Afgranin suotu johtu Juhani antennin nysästä? Päivä sano vihreä mies, jonka nuoma on ovon soikia. Onko Juhan Afgran teille tuttu mies? Se on kuulemma Savon poikia. Päivä sano vihreä mies, mistä Jussi se löytee voitasiin. Nyt myö joukolla Juhan Af, kuka ties, Savon uhoksiin. Aate loetasiin.